Tuli sitä syvemmälle. Oh, vittu, nyt meni väärään reikään. Oh. Mitä nyt, kun se on siellä sisällä? Eikö sun kuulisi tietää tää jo? Ei oo kuitenkaan eka kertaa. Tu vaan väännä tosta. Eikä. Eikä. Perkele, älä oo niin ronski. Me hellästi. Ala tulla. Saakeli, kun on tiukka. Ei tää mene syvemmälle. Tuu joo, en mä jakso enää pitää tätä.